Tervetuloa Happy Badger Board Game Caféhen. Meidän layoutti täällä on seuraavanlainen, että meille tulee tähän nurkkaan meidän kabinetti, jota me kutsutaan Megatol Rexiksi. Siihen tulee yli 2 metrin pöytä, joka on rakennettu ihan lautapelaajia varten. Sen viereen tulee 2 tämmöistä isompaa pöytäryhmää. Pöydät on täällä jo, mutta ei ole vielä rakennettu. Tähän käytävälle tulee kirjahylly, mikä tossa jo seisookin, mutta vähän väärässä kohtaa. Täältä löytyy meidän vessat. Sitten seuraavaksi meillä on taas keskellä tämmönen retropelinurkkaus, missä löytyy täältä Nintendo NESistä N64, Pleikkari 1 ja 2 ainakin. Sitten meille tulee tähän 2 lisää pöytäryhmiä tähän mun viereen, siihen retropelin ja boothien väliin. Ja sitten vielä 1 pyöreä pöytä tohon keskelle. Ja sitten lopuksi meille tulee tänne boothit. Boothista uupuu vielä pöydät, mutta kohta nekin on tossa jo valmiita. Ja sitten meillä on meidän keittiö, missä me laitetaan teille sitten ruokaa ja kaadetaan juomia ja valmistellaan cappuccinoja. Tervetuloa kokemaan ensi viikolla.